hienoa itsenäisyyspäivää Suomen Tampereella. Enhän mä trofista julkaista, mun vielä keskelle pakkasta. Valssi sydämessä ja itsenäisyys mielessä, hyvällä mielellä. Nää tekee kaikki teille, niitäkin voi matkia vähän. Joo, nää avaukset on hyviä. Katsotaan, että tulee tämmönen juhlava hovimeini. Hyvät tamperelaiset, hyvät itsenäisyyspäivän juhlan osanottajat. Suomen tasavalta täyttää tänään 96 vuotta. Se ei ole vähäinen ikä itsenäiselle valtiolle. On juhlan aika. Tänä vuonna meillä on täällä siihen aivan erityinen syy. Tampereella on kunnia olla itäntä kaupunkina tasavallan presidentin itsenäisyyspäivän vastaanotolle. Ja se on kerrassaan hieno asia. Juhlan vastaanotto pidetään tänään ensimmäistä kertaa Suomen historiassa Helsingin ulkopuolella, täällä meidän omassa Tampereen talossa. Tästä me tamperelaiset olemme otettuja ja toivotamme koko Suomelle hyvää itsenäisyyspäivää Suomen Tampereella. Se on meille suuri ilo ja kunnia. Kohottakaamme nyt kolminkertainen eläköönhuuto rakkaalle isänmaalle, ja kun kolmas eläköönhuuto kajahtaa, niin päätetään siinä hetkessä historiallinen tilaisuus Tampereen, Suomen paras paikka. Ei tämä.